pitääkö sanoa sen, saanko mä niin yksittäisen sanoa, vaan saanko mä niin lausena? Että... Kodikärpissä on vapaa työtahti, rentoa atmosfääri, hyvä vapaa työympäristö ja mahdollisuus oppia. Täällä saa tehdä paljon omakohtaisia projekteja. Mukavat opettajat. Mukavat ohjaajat. Täällä on sitten mukavia ihmisiä. Kodikärppien idea on tuoda lisää ihmisiä tekniikan alalle. Tekniikan alalla on pitkään ollut, tai on nyt syntynyt semmoinen iso buumi, iso työ, paljon lisää työpaikkoja tarjolla. Ja tekijöitä ei yksinkertaisesti ole täyttää kaikkia paikkoja. Josta on syntynyt iso ohjelmoja ja tekniikan alan osaajien tarve, ja sitä myötä kodikärpät myöskin sai alkunsa. Meidän päämäärähän on innostaa ihmisiä tekniikan alalle. Ja jotta me saadaan enemmän porukkaa tekniikan alalle, niin se aina lähtee nuorista. Kodikärpissä tehdään projekteja robotiikasta tietokonepeleihin saakka. Robotiikkapuolella projekteja esimerkiksi voi olla 3D-printerin kasaus, moottoroidun cosplay-armorin rakentaminen tai pienoismalli Transformerin suunnittelu ja toteutus. No, me toivotaan, että kodikärpät innostaisi tässä pannekin pari kaveria lähteä mukaan tekniikkaan. Innostaisi ne harjoittelee sitä alaa myöskin yksin kotona, koska tämä koodaaminen on semmoinen, että sitä ei niinku koulussa oikein suoraan opi. Että sitä pitää kotonakin harjoitella ja mitä enemmän sitä harjoittelee, sitä paremmasta tulee. Kyllä koodikärpät nimi. Se Dani keksi sen. Koodikärpät tulee siitä, kun ollaan Oulussa. Danin keksimä. Sitten kun koodasta täällä aika paljon opiskellaan. Ei vissi ollut parempaa tarjolla. En osaa tuohon paremmin vastata. Ei vissi sitten ne koodikärpät. Reilu vuosi sitten, kun tätä nimeä lähdettiin miettimään, sovittiin kaverin kanssa, että viikon ajan lyötiin paljon erilaisia outoja nimiä seinälle. Ja jossa neljäntenä päivänä me vahingossa keksittiin koodikärpät, se on ihan puskista tuli. Ja todettiin, että kukaan meistä ei tykkää tästä nimestä, mutta sitten taas tämä toimii tosi hyvin. Niin sen takia päädyttiin, että okei, otetaan tämä. Dementiaiski. Mukava työympäristö. Mukava työympäristö. Hyvä työympäristö. Täällä autetaan, täällä sä voit tehdä mikä sua kiinnostaa ja sun on helppo olla täällä ja kiva ympäristö. Koodikärpät on innovatiivinen, hieman haastava, mutta myös sopiva rento alusta tekniikan oppimiselle.